3-5% marihuana. Tää menee tää Suomi tähän näin. Mä en laittaa loimaa ja... Ei mitään helvetin morfiinia. Nukupoislääkkeitä, vaan siis niinku... miellyttäviä sivuvaikutuksia aiheuttavia lääkkeitä. Kyllä mä mieluummin tuolta laimeita marihuanaa yksin kotona ja muuten näin. Mikä tämmöisellä vahingolla? Ketä? Kertokaa minulle hyvät ihmiset, ketä mä sillä vahingolla. Esimerkiksi tuommoista nukupoista. Sitä nyt kasvaa ympäri Suomea. Sitä kasvaa satoja hehtaaria. Ihan läpinäköisiä. Tää nyt se kannabis sati. Se on paha huume. Ihan älytön huume. Voi vitsi. Herrat tuolla vaan puku päällä, ravatti päällä istuu eduskunnassa. Ei, ei mitään. Ei muuta kuin morfiinia vanhuksia. Yleensä kipuklinikkoja ja kaikki morfiinia. Morfiini on heroiinia tärkeää. Mitkä on muutoksen aika? Se on muutoksen aika. Ei siinä mitään. Näillä mennään.